Joo, että meillä on koko ajan liipsejä sen takia, että patikoitsijoille annetaan niinku lääkekäyttöön koko ajan, että niille ei tuu niinku pahoinvointia siitä korkeudesta. Tietysti. Niin. Ne on Natokin on ruvennut roolipelaamaan. No tosi kiva. Täällä on jotain, oho. 3 guy, 1 in the tower. In a friendly way. Onko sillä Nato? Cement box in. Yeah, we are fine. I said you gotta do the friendly Joo, way. mä lähden What's värvään. up, bro? What's up, bro? We are friendly. What's up, bro? Ei nää Yeah, suunnittelee we're jotain. We are... Okei. Okay. Nää suunnittelee. Joo, ne suunnittelee jotain. Yksi meni tonne vitun torniin seisomaan. Missä ne on? Täällä Pyrkoksen alapuolella oleva Southpostissa. No, ketähän ne on sitten? Bla. Joku uusi gengi. Sä oot tarjosta. Ei ne, nyt ne lähtee menemään. Niillä oli jotain jekkuja äsken kuitenkin mielessä. Joo, ne lähtee pois. Mä ostan sulle. Sä et pysty ostamaan vielä, kun sulla on sitä lisenssiä. Niin. Onks sun rahaa tarpeeksi? Mulla on siirtyä. Kyllä mulla pitäisi olla. Tuolla on joku vielä seinän takana. Kuka se on? Siis nää jäi pyörii tähän. Mä en tiedä, jos ne yrittää tän tyhmää. Hei, mikä vittu toi on? Tossa lentää Hamas. Sieltä tulee joku. Joo. Pitäisikö meidän häipyyttää tänne? Eihinks mä ostaa? Ei hit. Häivytään sit, mä otan äkkiä tosta. Kattele vähän, tää on tyhjää. Good. Okay, ready. Oh, there is Prince still down there. Sorry. Niin vammasta. Okay, good. Tsekkaa OP toi inventori. Mä heivän siihen sulle. Niitä järkeä. Yes. Soitan ton sun putsiin sit jollekin hobolle ja kattoo mitä tapahtuu. Ne menee ihan sekaisin, kun ase on niin vaikea aluksi saada. Mä vähän ajan päästä ryöstäis jotain ja sit poliisit on jo tappamassa. Mennään tavallaan. Siis mä olin kerran kattoos, kun tässä vähän aikaa sitten Northern Lightsin osti auton täyteen pistooleita ja lippaita ja sit meni jakaa niitä. Ja teki semmosen hobo-armeijan ja osutti sen hyökkäämään poliisilaitokselle. Kukas sitä, oliks Keijo siinä huutamassa etunenässä? Joo, luultavasti Keijo. Oli siellä riehus. 2 choppers, 12 o'clock. Eilen. Missä oli helikopterissa? Häh?
Mitä sä sanot, että kaksi kopteria jos... Tos mun edessäkin lentää nyt 2 kopteria. Aa. 3 kopteria. Hamasista vaan. Osaako teistä kumpikaan vitu hyvin ensin? Onko tulee matsille, että... Mitä vittu? Oh, shots fired, bro. Järjestetään. Ampuuks ne meitä vai jotain ampuu? Ampuuks joku meistä mistä se? Hei, Mä en ainakaan ampunut. Tai ampuuks Open? En ampunut. on se mahdollista, että mä ammuin huomaamatta, niin kun mä tulin Windowsista taas takas, mutta ei se Joo, mutta pitäisi. joku lasketti ihan helvetillistä sarjaa tästä meidän ohi meitä. Oho. päin. Niin ihan ohi täällä, mä olin kartassa. Okei, tuo takana on. Tossa on yksi kopteri vähän Näillä on joku tappelu täällä näin päällä se. Kuka Mitä on? hittoa? Se on se Ammutaan talo. meitä. No ammutaan kai. Vittu. Vittu vois kattoo Siinä on vähän kyllä- mitä ampuuks. Lähdekää. Are we initiating? Siinä oli kyllä yksi helikopteri lähes pakoakin tossa noin. Joo. Guys, are we initiating? Mulla ei toimi OBS tällä hetkellä varmasti. Ei pääse ampuu. Ei kannatakaan nyt ampuukaan, mä en tiedä ketä ne on. Okei. Ihan vierestä tuli niitä valoja. Laskeudutaan ja tuhotaan. Joo, mut tapetti. Se oli ihan suora ääriä. Vetäkää vaikka autot vielä jotain. Toi jätkä vittu. Dude! Oh shit.